Ukrainan sodan asiantuntija Martti J. Karin vuoden 2018 videosta on tullut jättihitti. Tuolla netissä sitä on katsottu lähes 600 000 kertaa. Siinä Kari pohtii venäläistä mielenmaisemaa ja sitä, että minkä takia Venäjä hyökkää Ukrainaan. Haastattelussa nyt sotilastiedustelun eversti EVP Martti J. Kari, joka opettaa tiedusteluanalyysiä, turvallisuus- ja strateginen analyysi maisteriohjelmassa Jyväskylän yliopistossa. Tervetuloa Martti. Kiitos. Sä tunnet Venäjän erittäin hyvin, niin osasitko odottaa tätä hyökkäystä Ukrainaan tässä laajuudessa? No, siinä vaiheessa, kun Venäjä alkoi keskittämään joukkoja Ukrainan rajalle, niin mä kuvittelin, arvioin, että Venäjän tavoite on painostaa Ukrainaa hyväksymään se Minskin kakkossopimus. Ja sen jälkeen, kun Macron ja Scholz kävivät Moskovassa ja kävivät Kiovan kautta, tai menivät Kiovaan puhumaan, taivuttelemaan ilmeisesti Zelenskiä tähän Minskin kakkossopimuksen avaamiseen, mutta eivät onnistuneet, niin siinä vaiheessa mä rupesin ajattelemaan, että jotain pahaa siellä tulee tapahtumaan. Mutta osasitko kuvitella, että näin pahaa? Itse asiassa en, koska mä ajattelin, että jos Venäjä käyttää asevoimaa siellä, niin Venäjä tekee sen matalin tavoitteen. Tarkoitan lähinnä sitä, että ne pyrkii laajentamaan sitä kapinallisalueita ja ehkä sitten tekee operaatioon sinne Harkovan alueelle. Minkälaisia syitä Venäjällä on nyt sitten hyökätä Ukrainaan näin massiivisesti? No, mä tulkitsen niin kuin Venäjän toimintoa, se on Venäjän strategisen kulttuurin kautta. Ja mä näen, että tässä taustalla on nimenomaan tämä, että Ukraina on Venäjälle tärkeä historiallisesti, poliittisesti, sotilaallisesti ja emotionaalisesti. Historiallisesti se on ollut osa, Venäjähän alkoi Kiovasta, eli se mitä Putinkin puhuu, että Venäjä on alkanut Kiovasta ja Kiova on tärkeä, mutta erityisesti niin kuin sotilaallisesti, koska Kiovan kautta on Venäjälle usein hyökätty ja Venäjän ongelma on se, että lännen suunnassa Venäjällä ei ole mitään niin kuin tällaisia puolustavia rajoja, meriä, vuoria ja niin edelleen, vaan Varsovan liiton aikana ne muodosti tämän puolustuksen, tai Neuvostoliiton aikana muodosti tämän puolustuksen Varsovan liitolla ja sillä, että nämä neuvostotasavallat, Baltian maat, Valko-Venäjä ja Ukraina olivat ikään kuin se toinen puolustusvyöhyke. Neuvostoliitto kun luhistui, niin nämä molemmat puolustusvyöhykkeet katosivat pois lukien Valko-Venäjä, jolloin Venäjä niin kuin kokee, että tämä uhka on saapunut ihan äiti-Venäjän rajoille, ja koska siinä ei ole mitään tämmöisiä puolustettavia tai suojaavia maastonkohtia, niin ne niin kuin pelkää sitä hyökkäystä. Se on niin kuin sotilaallisesti. Kyllä, ja sä puhut just tämmöisestä Kremlin neuroottisesta suhtautumisesta länteen ja ylipäätänsäkin maailmaan, ja tämmöisestä niin ihan valtavasta turvattavuuden tunteesta, joka heillä on niin jotenkin synnynnäisesti. Joo, yhdysvaltalaisten suurlähettiläs Moskovassa 1946 Kennan lähetti tämmöisen kuuluisan pitkän sähkeen, missä hän käytti tätä termiä neuroottinen suhtautuminen, eli hän kuvasi, miten venäläiset suhtautuu tähän maailmaan. Eli he kokevat, että Neuvostoliitto ja nyt Venäjä, joka on Neuvostoliiton perillinen, on piiritetty linnake, jota piiritetään, jonne aina joku hyökkää. Eli niiden geneettisessä perinnössä on sellainen niin kuin käsite, että aina tänne joku hyökkää. Tänne hyökkää mongolit, tänne hyökkää Napoleon, tänne hyökkää saksalaiset, tänne hyökkää ruotsalaiset, tänne hyökkää suomalaiset ja niin edelleen, ja nyt tänne hyökkää NATO. Ja sen Kremlin johdon kannattaa kertoa tällaista narratiivia, koska se on ikään kuin keino pysyä vallassa. Kyllä. Ja sä puhut myös tämmöisestä tavallaan niin kuin jatkuvan sodan periaatteesta, Kyllä. Että sitä sotaa pitää koko ajan käydä pikkasen, ja ei niinkään siellä Venäjällä, vaan Venäjän lähialueilla. Ja lähialueilla ja toisaalta sitten täällä kyberympäristössä ja informaatioympäristössä, eli puhutaan hybridisodasta. Eli Venäjä käy äärimmäisen taitavasti niin kuin hybridisotaa länttä vastaan koko ajan. Minkälaisia merkkejä esimerkiksi Suomessa on tästä hybridisodasta? No, informaatiovaikuttaminen on vahvaa. Kyberhyökkäyksiä tapahtuu välillä. Meillä oli jääkiekkojoukko, joka pelasi KHL, se on tämmöistä soft power, ja meille pyritään saamaan venäläinen ydinvoimala, eli meitä yritetään pitää riippuvaisena venäläisestä energiasta. Meillä on korruptoituneita pääministereitä, jotka palvelee venäläisissä yrityksissä ja niin edelleen. Eli siis hyvin laajalla rintamalla tapahtuu se hybridivaikutus. Ex-pääministereitä, anteeksi, tarkoitan ex-pääministereitä, ei nykyistä pääministeriä. Ja eli hyvin laajalla rintamalla niin sillä tavalla, että
me ei voida selvästi sanoa, että meitä vastaan kohdistetaan aseellista tai muuta hyökkäystä, mutta se tapahtuu koko ajan. Ja sä oot sanonut, että Suomessa on myös media, joka tietoisesti tai tietämättään pelaa Venäjän pussiin. Niin mitä tarkoitat tällä? No kyllähän meillä niin kuin käytetään esimerkiksi sitä venäläistä sodankäynnin sanastoa. Mulla oli 2 esimerkkiä. Mä annoin haastattelun yhteen radio-ohjelmaan, jossa kerroin siis luettelin ydinvoimala, jääkiekkojoukkue, korruptoituneet pääministerit ja niin edelleen, niin tämä radiokanava leikkasi tämän korruptoituneet pääministerit sitä ohjelmasta pois. Just. Mä reklamoin siitä, jolloin se palaututtiin, se alkuperäinen haastattelu, koska mun mielestä se, etenkin kun mä pystyin vetoamaan siihen, että se on Euroopan unionin raportista suoraan, missä nämä 2 korruptoitunutta pääministeriä, ex-pääministeriä mainittiin vielä nimeltä, joo. Ja sitten toinen esimerkki on siinä, että mä olin erään lehden haastattelussa, jossa tämä toimittaja puhui NATO-haukoista. Mä sanoin, että mä en pidä siitä, että mun nimi ja sana NATO-haukka esiintyy samassa haastattelussa, koska NATO-haukka-termi on Venäjän informaatiosodankäynnin sana. Ai, sitä mä en ole tiennytkään. No kyllä se on. Se on paljonkin käytössä. Mutta sitten yksi... Sitä mä just tarkoitan, että se on ihan yleisessä käytössä. Niin, juuri näin. Eikä me huomataisi sitä, että me toistetaan venäläisiä informaatiosodankäynnin sanoja. Joo. Kiinnostavaa. Sitten yksi asia, mistä olet paljon puhunut, on myös se, että Venäjä on tämmöinen hyvin autoritäärinen kulttuuri. Ja tietysti Putinhan on autoritäärinen diktaattori käytännössä, ja hänellä on erittäin vahva asema siellä Venäjällä. Niin mistä tämä johtuu, että Venäjällä nämä päämiehet, presidentit on näin vahvoja? Venäjä syntyi Kiovassa. Kiovan Venäjä oli demokraattinen, siellä oli tämmöinen Vetsche-kokous, jossa ihmiset äänesti ja niin edelleen. Puhutaan Vetsche-kellolla, soitettiin ihmiset torille ja siellä äänestettiin vähän niin kuin Ateenassa ennen vanhaa. Mongolit kun vallotti sinne alueet, mongolit oli ehdottomia yksinvaltiaita. Chingis Khan ja muutkin kaanit, ne oli äärimmäisiä yksinvaltiaita. Ja he toivat niin kuin tämmöisen äärettömän yksinvaltaisen periaatteen Venäjälle. He toivat myöskin korruption ja väkivallan ja valehtelun kulttuurin ja verotuksen kulttuurin. Kaikki nämä tuli näiden mongolien kanssa 1240-luvulta alkaen niin tuonne Venäjälle. Ja sitten sen jälkeen, kun Venäjä ikään kuin vapautui näistä mongoleista, niin ei ne mongolit lähtenyt pois, vaan ne niin kuin sulautui siihen kansaan 1300-luvun lopulla. Eli tämä kulttuuri jäi elämään sinne. Valta kun siirtyi Moskovaan, niin ikään kuin tämä autoritaarinen yksinvalta siirtyi sinne Moskovaan ruhtinaalle. Se ei ollut tsaari vielä, vaan ruhtinas. Ja sen jälkeen sitten, kun Konstantinopoli kukistui, niin tämä Itä-Rooman kirkon istuin siirtyi Moskovaan. Ja se ikään kuin yhdistyi siihen, maallinen ja taivaallinen valta yhdistyi, ja ikään kuin silloin se tsaari sai sen valtansa ikään kuin sen kirkon kautta, mikä tarkoittaa siis sitä, että se on erehtymätön, yksinvaltias, joka on erehtymätön, koska hän on saanut valtansa Jumalalta. Eli jos sä lähdet haastamaan sitä hallintoa tai sitä johtajaa, sä haastat Jumalan. Ja Jumalan haastamiseen ei varmaan kenenkään kannata ryhtyä. Ja sen jälkeen sitten tämä ikään kuin institutionalisoitui tämä ehdoton yksinvalta, mikä on saatu Jumalalta, niin se institutionalisoitui siihen sitten Romanovien sukuun, ja se jatkui aina tuonne kommunismiin asti. Ja kommunismissa on samat piirteet. Siellähän oli siis uskonto korvattiin kommunismilla, tsaari korvattiin kommunistisen puolueen pääsihteerillä, joka on saanut valtansa sieltä kommunismista, ja jos sä haastat sen johtajan, sä haastat kommunismin, eli sen aatteen, ja sä oot taas pulassa. Eli, ja nyt on ihan sama juttu. Eli edelleen aivan. Ja Putinin suosiohan on ollut ihan valtava, mutta mikä se on tällä hetkellä? Että kuinka vahva Putinin suosio on? Sitä ei tiedä, se on vaikea sanoa, se on todella vaikea sanoa että mikä se kannatus tällä hetkellä oikeasti on. Niin, koska nämä mittaukset on myöskin mahdollisesti manipuloituja, eikö vaan? Venäläisillä on hyvin vahva kyky sietää kärsimystä, ja olet sanonut myöskin, että venäläiset on tehneet kärsimyksestä hyveen.
Joo. Että he jopa niinkö pitävät sitä hyveellisenä. Niin miten tämmöisessä tilanteessa, kun länsi asettaa Venäjälle pakotteita, niin miten tämä sitten sopii tähän tilanteeseen, että kuinka paljon pakotteita venäläiset ottaa vastaan ja kuinka hyvin he kestää niitä? No se tarinahan menee niin, että nämä pakotteet johtuu pahasta lännestä. Että hyvä tsaari on joutunut pahan lännen uhriksi ja myöskin hänen kansansa kärsii siitä, koska se Kiova, jossa on tällainen natsihallinto, ja hyvä tsaari käy sitä vastaan tällaista oikeudenmukaista operaatiota, ei sotaa, vaan operaatiota, mutta länsi ei ymmärrä tätä tai länsi haluaa tukea sitä Kiovan natsihallintoa ja sen takia heille on asetettu pakotteita. Se tarina on niin kuin käännetty ylös alasin. Et saa nähdä, kuinka kauan he kestää tätä. Niin, eli saattaa kestää mahdollisesti hyvinkin pitkään. Se voi olla. Niin. Mikä tämä kun puhutaan tosiaankin niin Ukrainan denatsifikaatiosta, niin miksi he puhuu näistä natseista ja perustelee sitä sen takia, että silloin kun Saksa hyökkäsi 41 Neuvostoliittoon juhannuksena 41 ja vallotti muun muassa Ukrainan, niin osa ukrainalaisista tuki saksalaisia, koska ne halusivat sen maansa vapaaksi. Ne oli niin kuin Saksan puolella ja ne tuki saksalaisia. Ja sen jälkeen sitten, kun Neuvostoliitto vapautti, kumpi vaan, takaisin Ukrainaan, sinne jäi vahva vastarintaliike, jota vastaan sitten Neuvostoliitto taisteli aina 50-luvulle asti. Puhutaan banderalaisista, eli tämmöinen Stefan Bandera oli heidän johtaja. Niin ja sitten tämä natsi yleensä on niin kuin venäläisessä kielenkäytössä, niin sillä on niin kuin hyvin voimakas negatiivinen konnotaatio. Eli siis jos sä haluat niin kuin leimata jonkun ihmisen pahaksi, niin se natsi on ehkä paras sana siihen. Natsikorttia kannattaa. Natsikorttia heiluttelevat, joo. Vilautella. Miten sitten venäläisten suhtautuminen todellisuuteen, totuuden ja valheen ero, niin se on ilmeisesti vähän erilainen kuin Suomessa? Joo, siis Venäjällähän on monta totuutta. Venäjä on mielenkiintoinen maa. Siellä ainoastaan tämä hetki on totta. Historiaa muutetaan ja tulevaisuus on monikko. Eli se on tavallaan erinomaisen mielenkiintoinen maa. Ja tämmöinen totuuden ja valheen käsite on hyvin erilainen kuin meillä. Niin kuin mä sanoin, että ihan kun he operoivat siellä sodan ja rauhan välillä niissä useissa eri harmaan kerroksissa, niin ihan samalla tavalla heillä on myöskin totuuden ja valheen välillä huomattavan paljon enemmän harmaan kerroksia kuin meillä. Niin sanottu taktinen totuus. Taktinen totuus. Eli voidaanko me oikeastaan uskoa mihinkään, mitä Putin tällä hetkellä sanoo? Voidaanko me luottaa hänen sanansa? No, tällä hetkellä mä en kyllä hirveästi luottaisi, koska etenkin nyt kun tämä tilanne on mikä on, niin se, että hän jollain tavalla pyrkii pääsemään tästä loukusta pois, niin hän varmaan käyttää taktista totuutta suhteellisen paljon, koska asiahan menee niin, että Goebbels sanoi, Lenin sanoi, että kun valheen kertoo riittävän monta kertaa, se muuttuu totuudeksi. Mitä se Venäjä haluaa sieltä Ukrainasta? Että minkälaisiin rauhaehtoihin Venäjä voisi nyt sitten suostua? Mä uskon, että Venäjä pyrkii saamaan sellaiset rauhanehdot siellä, että Ukraina ei liuu länteen. Eli se on niin kuin varmaan eli takuun siitä, että Ukraina ei mene esimerkiksi NATOon. Kyllä. Mutta voiko Ukraina tämmöistä luota? Mä uskon, että Ukraina taistelee juuri sen takia, että sillä on itsellä oikeus päättää, liittyykö se NATOon vai ei. Kyllä. Ja miten pitkään arvelet, että Ukraina jatkaa tuota taistelua? Nythän länsi ei lähde sinne taistelemaan, mutta länsi aseistaa Ukrainaa. Länsi aseistaa, lähettää vapaaehtoisia niin, eli kyllähän tämä niin kuin, ainakin julkisten lähteiden mukaan tällä hetkellä tämä näyttää kääntyvän tämä vaaka siihen suuntaan, että Ukraina pystyy pysäyttämään sen venäläisten hyökkäyksen. Ainoa se etelä, missä venäläiset on saamassa sen maayhteyden todennäköisesti. Ne on saanut maayhteyden sitä kapinallisalueelta Krimille, ja on mahdollista, että ne pyrkii puhkaisemaan myöskin sitä Krimiltä maayhteyden sinne länteen, sinne Transnistrian suuntaan, mikä tarkoittaa siis sitä, että koko Ukraina on eristetty sieltä mereltä. Kyllä. Ja Venäjällähän on mennyt huonommin tämä hyökkäyssota, kun on kuviteltu. Niin mistä se johtuu, vai eikö Venäjä ole laittanut kaikkea volyymiin siihen? Kun mä opetan yliopistolla, mä opetan tiedusteluanalyysiä ja me käytetään esimerkkinä tiedustelun epäonnistumisesta tätä Jom Kippur-sotaa vuonna 1973. Eli Israel oli lyönyt arabimaat 67 sodassa 6 päivässä.
Ja heille syntyi semmoinen myytti siitä, että Israelin sotilas on lyömätön ja arabeista ei ole nykyaikaiseen teknologiseen sotaan. Venäjä kun valtasi Krimin ja otti haltuun noi kapinallisalueet, niin venäläisillekin varmaan syntyi vähän sellainen hyvän olon tunne, että ne on niin kuin ylivertaisia ukrainalaisiin nähden. Tässä on kuitenkin 8 vuotta siitä, kun Krimi vallattiin, eli Ukraina on rakentanut puolustustaan ja myöskin tämä venäläisten käytös sekä Itä-Ukrainassa että Krimin miehitys on lisännyt niin kuin ukrainalaisten puolustustahtoa ja niin edelleen. Niin mä uskon, että noi venäläiset laskivat väärin tai sitten tiedustelu on epäonnistunut tai sitten tiedustelun asiakkaat eivät ole ymmärtäneet tai halunneet ymmärtää, mitä heille Ukrainan tilanteesta kerrotaan. Missä se kertoo, että nyt siellä on ilmeisesti Venäjä laittanut 100% näistä voimista, joita siellä Ukrainassa on, niin nyt tähän taisteluun? Se kertoo, että Venäjä on tosissaan, että Venäjä todellakin on tosissaan. Ja Venäjähän perustaa lisää joukkoja. Nyt näyttää siltä, kun katsoo noita sosiaalisessa mediassa olevia kuvia, niin näyttää, että sinne viedään jo niin kuin toisen portaan ajoneuvoja, eli siviilikuorma-autoja ja vastaavia. Että kaikki ajoneuvot eivät enää olekaan vihreitä, vaan sinne viedään myöskin muita ajoneuvoja. Kyllä, ja viime viikolla oli tämmöinen huhu, että Venäjälle olisi tulossa tämmöinen martial law, eli sotatilalaki, joka olisi sitten esimerkiksi mahdollistanut liikekannallepanon, mutta tämmöistä ei vielä tullut. No ei, mä odotin sitä samaa, mutta siellähän tuli ulos laki siitä, että tästä sotasensuurista tavallaan, eli jos sä kerrot ei virallista totuutta, jos sä kerrot jotain muuta kuin Kremlin totuutta esimerkiksi sotatapahtumiin liittyen, niin saat saada jopa 15 vuoden vankeuden. Kyllä. Ja tämähän aiheutti sen, että siellä ainoat oikeastaan tämmöiset vapaat televisio- ja radiokanavat, kun Dost ja Echa Moskvi, niin ne sulkivat itse ovensa, koska he eivät ole voineet olla ollenkaan varmoja siitä, että tuleeko heille syytteitä siitä uutisoinnista, mitä he toteuttaa. Ja nyt kerrotaan, että Venäjä olisi lähtemässä pois myös internetistä kokonaan. Joo, kokonaan ehkä ei vielä tässä vaiheessa, mutta siis toissapäivänä tuli viestintäministeriön ohje venäläisille hallinnon aloille, että siirtää kaikki palvelut ulkolaisista pilvistä venäläisille pilville ja siirtyä käyttämään venäläisiä juuripalveluita ja varmistamaan, että FSP:llä eli turvallisuuspalvelun viranomaisilla on pääsy niihin tiloihin, missä on laitteet, mistä ulkomaille menevä internetliikenne saadaan katkaistua. Venäjä ei kuitenkaan tällä hetkellä vielä pysty irrottautumaan kokonaan internetistä, koska heidän öljy- ja kaasutulot, Sberbank muun muassa, ja muut pankit, joiden kautta käydään tätä kauppaa energiasta, niin ovat siinä SWIFT-järjestelmässä, ja niin kauan kuin tämä SWIFT-järjestelmä on olemassa, niin todennäköisesti Venäjä ei pysty täysin irrottautumaan internetistä. Mitä syitä sitten Venäjällä on irrottautua internetistä? Tietysti se, että kansalaiset eivät näe sitten lännen tietoa, mutta että onko esimerkiksi tämmöinen, että suunnitellaan jotain kyberhyökkäystä? Se voi olla. Eli nythän on tutkijoita, meilläkin on hyviä tutkijoita Puolustusvoimissa, jotka arvioi sitä, että kun Venäjä irrottautuu internetistä, niin se ikään kuin muodostaa tällaisen hyvän hyökkäyslavetin globaalia internetiä vastaan ja toisaalta taas suojaa sen oman internettinsä, sen venäläisen segmentin ulkoa tulevilta hyökkäyksiltä. Eli siinä on sekä puolustuksellinen että hyökkäyksellinen komponentti ja tietysti tämä informaatiovirran katkaiseminen, eli siitä tulee niin kuin informaatioympäristön kannalta, siitä tulee tämä Neuvostoliitto 2. Kyllä, rautaesirippu laskeutuu. Joo. Minkälainen se voisi olla se kyberhyökkäys, jonka Venäjä sitten toteuttaisi? No se voi kohdistua sotilaskohteisiin, se voi kohdistua energiajakeluun tai se voi kohdistua pankkijärjestelmiin. Et sillä on kuitenkin varmaan tarkoitus niin kuin horjuttaa länttä. Mikä se worst case scenario? Worst case scenario on se, että meillä ei kohta ole internettiä. Mutta se on aivan niin kuin tämmöinen, se on lähes ydinaseen käyttöön rinnastettava asia, että sitä mä en usko. Mutta olisiko se venäläisillä mahdollisuutta? Periaatteessa kyllä joo, kyllähän yhdysvaltalaiset suojaa oman nettinsä, mutta ja toinen on sitten se, että ihan fyysisesti katkotaan niitä tietoliikennekaapeleita. Nythän katkaistiin Norjasta sieltä huippuvuorta tuleva tietoliikennekaapeli Norjaan, siitä katosi muutama kilometri kaapelia, eikä kukaan tiedä, kuka se teki. Venäläisellä on sukellusvene, joka kykenee tämän tekemään. Eli periaatteessa niin tämä voisi tehdä myöskin niin kuin kineettisesti, eli fyysisesti katkaista
tietoliikennekaapelit. 80% venäläisistä saa tietonsa televisiosta ja TV-kanavathan siellä on tietysti Kremlin hallussa. Niin mitä se tekee sille kansakunnan mielenmaisemalle? Niin kuin mä sanoin, että Goebbels ja Lenin sanoi, että kun kerrot 1000 kertaa valheen, se muuttuu todeksi. Että mitä mä oon katsonut, niin se on aika pöyristyttävää, mitä sieltä tulee. Siellä pyörii just tämä natsikortti ja miten ukrainalaiset ristiinnaulitsee lapsia ja miten länsi yrittää hyökätä Venäjälle ja niin edelleen, suunnittelee hyökkäystä Venäjälle. Ja he tulevat vapauttamaan Ukrainaa. Joo. Siis se on erikoisoperaatio siellä on menossa. Kyllä. Miten länsi voisi päästä tämän muurin lävitse? Että ne siis kansalaiset siellä Venäjällä... Siis se informaatiomuurin lävitse. Niin. No Etelä-Koreahan lähettää Pohjois-Koreaan ilmapalloja, joissa on tämmöisiä kirjoituksia, mutta se ei varmaan tässä tapauksessa toimi. Siis miten me päästään? Mun mielestä me päästään sillä, että me uutisoidaan faktoja. Että me uutisoidaan tällä faktoja ja toivotaan, että aina joku venäläinen löytää ne faktat. Millä tavalla Venäjä ajattelee nyt sitten luoteisista rajanaapureistaan, esimerkiksi Suomesta, että ollaanko me nyt NATO-maa vai ollaanko me EU-maa vai ollaanko me puolueeton maa vai mitä ne ajattelee? No mehän ollaan, niin kun venäläiset puhuvat meistä, niin ne käyttävät informaatiosota taktisesti meistä sanaa neutraali maa. Eli ne pyrkivät siis syöttämään meidän kielenkäyttöön sanaa puolueeton, vaikka me emme ole puolueettomia. Me valitsimme 95 meidän puolemme, kun me liityimme Euroopan unioniin, eli me olemme osa länttä. Kyllä. Mutta venäläiset pyrkii syöttämään siis sitä tarinaa, että me olemme puolueeton maa. Kyllä. Siis virallisesti. Oikeasti venäläiset ajattelee, että me ollaan maa, jonka kautta Pietarin ja Muurmanskin alueelle kohdistuu aseellinen uhka, Naton tuottama aseellinen uhka tai suomalaisten tuottama aseellinen uhka. Niin. Eli me ollaan ikään kuin heidän operatiivisessa suunnitelmissa me olemme jo NATO-maa. Niin. No miten sitten, mikä se Suomen asema tässä tilanteessa on Venäjän naapurissa? Meillä on tuommoinen naapuri, joka on täysin arvaamaton, voi tehdä mitä tahansa, me suunnitellaan ja pohditaan ja meillä on tällä hetkellä keskustelu NATOon liittymisestä. Niin mikä se meidän asema nyt sitten suhteessa Venäjään on? Siis meidän asema suhteessa Venäjään on, me ollaan Venäjän rajanaapuri, meillä on vahva puolustus, meillä on toimiva tiedustelu ja meillä on viisas valtiojohto. Eli me ei olla ihan pulassa tässä näin. Ja jos me halutaan parantaa meidän asemaa vielä, niin esimerkiksi liittoutuminen tai puolustuksen vahventaminen, mihin paras ratkaisu on se liittoutuminen, niin se lisää vielä meidän turvallisuutta. Eli siis NATOon liittyminen? No, mä oon itse NATOn kannalla. Mähän on siis YYA-ajan kadetti ja mulle opetettiin se, että puolueettomuus on ainoa ratkaisu. Luettiin YYA-sopimusta ulkoa. Eli jos Saksa tai Saksan liittolainen hyökkää Suomeen tai Suomen kautta Neuvostoliittoon, on Suomi velvollinen ja niin edelleen. Sitä opeteltiin ulkoa. Sen jälkeen mä palvelin 2000-luvun alussa Bosniassa NATO-operaatiossa, jolloin mä näin, mikä NATO oikeasti on. Et NATO ei olekaan se aggressiivinen blokki, mikä mulle oli opetettu 80-luvulla. Mä ymmärsin sen ja musta tuli piilo, natolainen, koska mä olin virassa. Mä en voinut ottaa kantaa siihen, että mitä mieltä mä oon asiasta. 17 lopussa, kun mä jäin puolustusvoimien palveluksesta reserviin, niin mä aloin puhumaan NATO-jäsenyyden puolesta, koska mä niin kuin ymmärrän, mä oman vanhan ammattini kautta 30 vuotta sotilastiedustelussa ymmärrän sen, että miten Venäjä oikeasti näkee Suomen. Ne on asioita, mistä me emme saa puhua tarkasti, mutta mitkä niin kuin vaikuttaa mun ajatteluun, koska mä tiedän, että mikä se totuus siellä on. Niin mä ymmärrän sen, että jos me kerran jo olemme heidän silmissään NATO-maa, ja tällä hetkellä me saadaan kaikki sen NATO-jäsenyyden kirot, mutta ei mitään sen hyötyjä, niin mä en ymmärrä, että miksi me emme liittoutuisi. No, mutta kuinka todennäköisenä pidät sitä, että Venäjä jotenkin vastaisi sitten siihen? Nythän Putin Venäjä on uhkailu Suomeen, että tulee vasta askelia sotilaspoliittisia seuraamuksia, jos Suomi liittyy sotilasteknisiä, NATOon. Sotilasteknisiä. Joo. Siis sotilastekninen tarkoittaa esimerkiksi joukkojen ryhmittäminen rajalle. Meidän itärajallahan on joukkoja. Silloin, kun sanot sotilaallisia ja poliittisia sotilaallisia ja poliittisia, joo. Eli niin. Ryhmitetään joukkoja. Mutta siis uskotko, että Venäjä hyökkää Suomeen, jos me oltaisiin liittymässä NATOon? Tai eihän se mene niin. Siis se on älyllistä epärehellistä ajatella, että emme voi liittyä NATOon, koska
sen hetken välillä, kun me jätämme jäsenhakemuksen ja NATO lukee meidän jäsenhakemuksen, että sillä välillä Venäjä hyökkää. Totta kaihan tämä varmistetaan niin, että meillä on turvatakuut jo siinä vaiheessa. Ja se päätös jäseneksi hyväksymisestä on niin kuin pelattu jo sisään, kun me jätetään se hakemus. Ja se hakemus hetkellä jo, tai itse asiassa varmaan jo nyt, meillä on jonkinnäköinen laajennettu turvatakuu. Mitä tarkoitat sillä, minkälainen se voisi olla? No, se voisi olla esimerkiksi se, että Yhdysvallat esimerkiksi voi taata, ihan kuin Ruotsilla oli koko kylmän sodan aikana, sillä oli tämmöinen erityissuhde. Eli arvelet, että Yhdysvallat on jo nyt taannut? Voi olla. Luvannut Suomelle? Voi olla. Miksi sitä kerrota julkisesti? Niin kuin mä sanoin, miksi se sanotaan julkisesti? Pelote. Mun mielestä sitä ei tarvitse sanoa, koska niin kuin mä sanoin, meillä on vahva puolustus, toimiva tiedustelu ja viisas valtiojohto. Niin uskon, että sanotaan, että valtiojohdon viisautta, että ei kerrota ihan kaikkea. Ihan niin kuin sökön pelussa, niin ei sun kannata näyttää sitä viimeistä korttia ihan heti. Kuinka todennäköisenä pidät sitä, että Venäjä hyökkää Suomeen joskus lähivuosina, jos me emme kuulu NATOon? Se, että Venäjän päätös hyökätä tai olla hyökkäämättä Suomeen riippuu siitä, se riippuu ensinnäkin siitä, että mikä heidän operatiivinen tarve on. Ja toinen on se, että he arvioivat, että kuinka kalliiksi se tulee. Tällä hetkellä operatiivista tarvetta ei ole, mutta mun mielestä meidän ei kannata ajatella niin, että meidän kannattaa odottaa sitä, että se operatiivinen tarve syntyy ja sitten vasta liitytään NATOon. Eli mitä Suomi voi tehdä liittyen NATOon käytännössä? Niinkö? Siis oma vahva kansallinen puolustus ja liitytään. Joo, kyllä. Jos puhutaan Putinista hetki. Joo. Eli miten sä katsot Venäjän presidenttiä tai Venäjän diktaattoria Vladimir Putinia, että onko hän enää rationaalinen toimija vai onko hän jotenkin irrationaalinen, toimiiko hän enää tässä maailmassa, kun hän on ollut aika eristyksessä ilmeisesti tässä nyt pari vuotta? Joo, hän on varmaan ollut eristyksessä, mutta täytyy muistaa, että mikä hänen tausta on. Hän on KGB-upseeri, eli hän on nimenomaan tämän venäläisen kulttuurin ruumiillistuma. Hän ajattelee nimenomaan sitä, että piirretty linnake, jatkuva sota, jatkuva hyökkäyksen uhka ja niin edelleen. Hän todellakin ajattelee sitä. Ja hänen ympärillään olevat henkilöt on saman koulun kasvattaja, Patrushev, Bornikov, Ivanov ja niin edelleen. Eli siellä tavallaan tämmöinen voimakas vahvistusharha elää. Eli mä uskon, että kun ne keskustelee siellä, niin ne niin kuin tavallaan vahvistaa sitä, että NATOhan se tänne yrittää hyökätä ja niin edelleen. Mutta se, että täällä lännessä, kun me ajatellaan, että onko Putin hullu, niin sellaiset, jotka niin kuin esittää arvioita, että Putin on hullu, niin ne eivät ymmärrä sitä venäläistä strategista kulttuuria, vaan ne miettii sen Putinin toimintaa niin kuin länsimaisen päätöksentekoprosessin kautta. Ei, hän ei ole hullu. Voi olla, että hän on hieman nyt epästabiili ja hän on vähän impulsiivinen, mutta tämä epästabiilisuus ja impulsiivisuus kuitenkin on ainakin toistaiseksi pysynyt tämän venäläisen kulttuurin asettamisen rajoissa. Koska jos se poikkeaisi huomattavan paljon siitä, mitä se sietää, se lähipiiri, se pajaristo, niin hänet on siirretty sivuun. Niin. No, miten sä uskot sitten, että Putin ja hänen lähipiirinsä tai Putinin lähipiiri suhtautuu tähän tilanteeseen nyt, että kun siellä on näitä tosiaan pajaristoja, ihmisiä, oligarkkeja, joilla on valtavat omaisuudet, jotka on nyt sitten jäädytetty ulkomailla vaikkapa, menettänyt kauheasti rahaa ja tietysti näkevät sen, että rupla romahtaa, koko talous romahtaa, niin missä vaiheessa se Putinin lähipiiri saa tarpeeksi? Varmaan siinä vaiheessa, siinä on varmaan kaksi niin kuin vaihetta, missä siinä voi tapahtua jotain. Toinen on se, että kun se Venäjän järjestelmä toimii niin, että kun sä etenet siellä hallinnossa eteenpäin, sä saat niin kuin tavallaan aina suuremman osan sitä korruptiosta. Ne, jotka on ihan siellä ylhäällä, niillä on valtava määrä korruptiosta, eli niillä on kymmeniä miljoonia, jotka on siirretty länteen. Ne on laittanut lapsensa länteen, kaikkien lapset opiskelee lännessä ja niin edelleen. Eli niillä on hyvät elämät lännessä ja rahat on lännessä. Nyt kun ne rahat otetaan pois ja poika soittaa isille, että isi anna mulle rahaa, ja isi sanoo, että mulle ei olekaan rahaa, niin siinä vaiheessa isi rupeaa miettimään, että kummalle mun pitää olla lojaali, omalle perheelle
vai Putinille. Se on niin kuin ensimmäinen vaihe, että se niin kuin tavallaan se pajaristo, eli se Putinin lähipiiri saa tarpeekseen siitä omasta kurjuudestaan, tai ei se kurjuutta ole, koska kyllähän ne niin kuin on hoitanut niin, että aina jossain rahaa, mutta joka tapauksessa siitä ylellisyydestä ne joutuu luopumaan. Se on yksi syy. Ja toinen syy, me puhuttiin muistaakseni sitä ydinaseesta aikaisemmin, niin toinen syy voi olla se, että sotilaat, jotka ymmärtää sen ydinsodan mukanaan tuomat kauhut, niin voivat puuttua siihen tilanteeseen, jos näyttää siltä, että tämä presidentti suunnittelee sitä ydinaseen käyttöä. Niin, hän ei ole ainut ihminen, joka sitä ydinaseesta päättää, vaan siihen kuuluu Shoigu. Joo, Shoigu on siinä kyllä, joo. Ja sitten joku kolmas. Joo, eli siis Puolustusvoimien komentaja. Puolustusvoimien komentaja tai yleisesikunnan päällikkö Gerasimov. Joo. Eli siinä on 3 ihmistä, jotka päättää sitä laukaisusta. No, pidätkö sitä suurenakin uhkana, että he turvautuvat ydinaseeseen? Mä en usko. Mä uskon, että joku niistä 3, tai itse asiassa se ei ole ihan Gerasimov, vaan se on siis se asevoimien komentokeskus, joka päivystää siellä, niin mä uskon, että jostain näistä 3 löytyy riittävän viisas ihminen, joka sanoo, että me emme aloita ydinsotaa, tai 2 3 tai jopa 3 3. Mikä se Putinin mielenmaisema tällä hetkellä on? Hän on väläytellyt tätä mahdollisuutta. Joo, mä itse arvioin sitä. Useita kertoja. Putinhan muistelmissaan puhui semmoista rotasta, jonka hän ajoi nurkkaan. Ja se rotta ahdistettuna hyökkäsi hänen päälleen. Ja mä mietin sellaista, että miksi hän kertoo muistelmissaan tuommoisesta kuitenkin aika pienestä asiasta. Ennen kuin nyt mulle niin kuin välähti se, että se liittyy, koska hänellä on tapana yleensä niin kuin varoittaa, niin mä huomasin, että etukäteen, niin mä huomasin, että tämä liittyy varmaan siihen, että hän varoittaa, että jos rotta ajetaan nurkkaan, enkä tarkoita, että hän on rotta, vaan yleensä, että jos joku ajetaan nurkkaan, niin se tulee vaikka purren sieltä ulos. Ja mä mietin, että onko tämä ydinase, tämä Putinin purenta, millä hän tulee sieltä nurkasta ulos. Mutta mä sitten pohdin lisää, että se ehkä ei ole se ydinase, se on jotain muuta, koska Putinhan sanoi, että he vastaavat ennen näkemättömällä tavalla. Ydinase on itse asiassa nähty, Hiroshima Nagasaki. Niin mä ajattelin, että se voisi olla tämä kyberisku, koska mitään tämmöistä isoa kyberiskua me ei ole koskaan nähty. Ja samaan aikaan sitten, kun mä pohdin tätä, niin tuli tieto siitä, että Venäjä koventaa sitä oman internettinsä suojausta. Niin se voisi olla, tai sitten se voi olla jotain muuta. Niin sä sanoit äsken, että se kyberisku voisi olla vaikutuksiltaan käytännössä melkein niin kuin ydinsota. Se voisi periaatteessa Eli mitä se voisi sitten tuoda mukana? Minkälaisia vaikutuksia? No kuvittele sitä, että internet loppuu toimimasta. Kaikki. Tiedonvälitys, ihan kaikki sakkaa. Kaikki järjestelmät on tällä hetkellä. Kaikki järjestelmät loppuu toiminta internetin kautta. Kaikki mitä ohjataan, tiedonvälitys internetin kautta sun muuta loppuu. Ainakin se ei tarvitse loppua lopullisesti, riittää päivä 2. Tai maksuliikenne loppuu 8 päiväksi. Ihan valtava kaos. Onko Venäjällä mahdollisuuksia tämmöiseen? Periaatteessa kyllä. Ehkä käytännössäkin. Osaamista? On. Ja kapasiteettia? Joo, kyllä. Ne on hyviä siinä. Okei. Niin. No, kuinka, puhuttiin tuosta Putinin lähipiiristä, niin kuinka todennäköisenä pidät, että siellä tulisi tämmöinen palatsivallan kaappaus, että joku saa tarpeekseen? Ja... No en tiedä, niin kuin mä sanoin, niin jossain vaiheessa niiden pitää tehdä niin kuin tiliä siitä, että kelle ne on uskollisia. Kelle ne on uskollisia itselleen ja perheelleen, kansalle. Kansa yleensä on ollut vähän niin kuin toissijainen noissa palatsivallan kaappauksissa, vai Putinille. Elikkä esimerkiksi Hrushchevhan syrjäytettiin vuonna 1964 sillä tavalla, että Brezhnev ja Kosygin meni sinne hänen mökilleen ja ilmoitti, että nyt tehdään sillä tavalla, että jätä avaimet meille eikä tarvitse maanantaina tulla töihin, jos vähän karikoidaan. Ja Gorbatsovhan oli siellä Datsallaan siellä tuolla Krimillä, kun Janajevin porukka kaappasi vallan. 91 ja sen jälkeen sitten myöskin Jeltsin ikään kuin kaappasi vallan Gorbatsovilta. Eli tämmöisiä palatsin vallankaappauksen perinteitä Venäjällä kyllä on. No kuinka todennäköisenä pidätte, että tämmöinen tapahtuisi nyt? Todennäköisyyksien, silloin kun mä palvelin tiedustelussa, niin kaikkein paras sana todennäköisyyksien ilmoittamiselle oli mahdollisesti, mikä tarkoittaa 50% kyllä, 50% ei. Joo. Mitä me tiedetään siitä, että kuinka vahvasti Kremlin johto ylipäätänsäkin on asevoimien käytön takana?
niin tämän tyyppisen, mitä tällä hetkellä tapahtuu tuolla Ukrainassa. Siviilejä pommitetaan. Ja... Se on vähän hankala, koska silloin ennen kuin sota alkoi, niin Naryskin, eli ulkomaantiedustelupalvelun päällikkö, meni sinne puhujapönttöön ja sanoi, että hän se käytti venäjän kieli, joka on äärimmäisen rikas, jossa on 2 aspektia, siis lähifutuuri, jolla sanotaan, että mitä kohta tulee tapahtumaan, ja presens. Niin hän meni sinne puhujapönttöön ja käytti lähifutuurin ilmaisua, että tulen kannattamaan näiden kansantasavaltojen liittämistä Venäjään. Ja Putin hermostui siitä ja sanoi, että emme puhu siitä asiasta, vaan kannatatteko näiden kansantasavaltojen itsenäisyyttä. Eli Nariskin niin kuin meni askeleen edelleen, että hän käytti venäjän kielen lähifutuuria, tulen kannattamaan niiden liittämistä Venäjään. Ja Putin sanoi, että emme puhu siitä, vaan puhumme kansantasavaltojen itsenäisyyden julistamisesta. Eli se kertoo siitä, että ulkomaantiedustelupalvelun päällikkö turvallisuusneuvoston kokouksessa ei tiedä, mistä puhutaan. Eli se, että kuinka paljon ne itse asiassa tietää sitten, mitä muutenkaan tapahtuu, niin se on niin kuin arvotus. Joten me ei voida ihan tarkkaan niin kuin ottaa kantaa siihen, että kuinka vahvasti ne on ton sodankäynnin takana, joka alkaa muistuttaa osittain jo niin kuin sotarikosta. Martti Ikari, miten Putinin voi pysäyttää? Mitä lännen pitää tehdä? Lännen pitää olla yhtenäinen. Länsi ei saa missään tapauksessa osoittaa heikkoutta, koska Venäjä on vahva, siis Venäjä uskoo voimaan. Venäjä uskoo voimaan, meidän pitää olla vahvoja, meidän pitää olla yhtenäisiä, meidän pitää tukea Ukrainaa niin paljon, kuin me voidaan tehdä sitä. Eikö länsi ole just näin toiminut? Kyllä, juuri näin. Me tehdään ihan oikein tällä hetkellä. Kaikki se tuki, mikä me voidaan Ukrainaan suunnata, pitää tehdä sinne kuitenkin niin, että NATO ei sotkeudu siihen sotaan NATOna. Niin, koska se olisi sitten taas ydisotariski. Joo. Minkälaisia tulevaisuusskenaarioita näet tässä nyt? Mitä tulee tapahtumaan? No vaihtoehtoja on varmaan se, että se Ukraina pystyy puolustautumaan sillä tavalla, että Venäjä tulee suostumaan rauhanneuvotteluihin, ei enää sillä ehdottomalla antautumisvaatimuksellaan, vaan lähdetään neuvottelemaan niistä rauhanehdoista niin kuin sillä tulokulmalla, että Ukrainallakin on sanavaltaa. Toinen vaihtoehto on se, että tämä jäätyy tämä asia niin, että Kiovasta tulee ikään kuin Sarajevo, piiritetty kaupunki, vaikka sitä nyt ei tällä hetkellä vielä ole piiritetty. Kolmas vaihtoehto on se, että sota edelleen jatkuu. 4. vaihtoehto on se, että Kremlissä tapahtuu jotain ja sota semmoista, mikä niin kuin tavallaan antaa Kremlille mahdollisuuden lopettaa sota. Kuinka suurena mahdollisuudena pidät, että sota eskaloituu tästä? Mä en usko, että kukaan, se ei ole kenenkään etujen mukaista, että tämä sota eskaloituu. Siis tarkoitatko Naton kanssa? Esimerkiksi. No, sitä NATO varmaan varoo äärimmäisen paljon sitä, että sota eskaloituisi Venäjän ja Naton väliseksi, koska silloin on niin saattaa mennä NATO-maahan vahingossa. Silloin ollaan päästetty kyllä niin toi pullon henki pullosta. Martti Ikari, kiitos oikein paljon erittäin kiinnostavasta haastattelusta.